Apua, kertokaa mulle, miten voi olla mahdollista, että ihminen ei oikeasti saa aika pientä videoa mahdutettua 10 minuuttiin, kun tää on taas 3. kerta, kun mä yritän kuvata tätä. Mutta saattaa johtua siitä, että mä hoin koko saakelin videon ajan nyt koko ajan sitä, että tarkenna kamera, tarkenna, koska mulla on ihan maailman pienin söpöin uusi pokkari, joka on tosi kiva. Mulla ei ole mitään havaintoa tästä videolaadusta sitten koneella tai äänenlaadusta, mutta mä toivon, että tämä toimii, koska mä luotan edelleenkin, että Canon on maailman paras kameramerkki. Mutta tosiaan tämä kamera nyt suostuu tarkentamaan uudestaan, tosin kuin mun edellinen kamerani, mutta mä en tiedä, onko se tosiaan hyvä vai huono juttu, koska nyt mä hoen koko videon ajan, että tarkenna please, että mä voin jatkaa matkaani. Mutta koska taas intro on minuutin mittainen, niin mennään siihen, että tilasin 2 pakettia joskus kuun alussa. Mä sainkin näin jo pari viikkoa sitten, mutta koska olen ollut menossa silleen, että käyn kotona vaan nukkumassa tässä suunnilleen viimeisen 1,5 viikon ajan, niin nyt vasta sitten tulee esittelyä ja videomuodossa, koska niin moni ihminen ne videoita on toivonut. Joten ensimmäisenä mennään sillä ehkä paketin tylsimmällä, mutta kuitenkin tärkeimmällä osuudella, eli Chez Vite pikakuivattajalla. Eli oikeasti tää on vaan maailman paras päällyslakka. Mä en tiedä, miten mä selvisin reilu pari vuotta ilman tätä, mutta en suosittelisi mitään muuta kuin tätä. Se on ihan oikeasti loistavaa tavaraa. Eli se oli ensimmäinen. Sitten täältä 2 kaverusta China Glazin syksyn metrokokoelmasta. Eli tämmönen, mä en vieläkään osaa päättää minkä värinen tää on, kun tässä on vähän niinku harmaata ja violettia, kultaista ja hopeata ja kaikkia muita mahdollisia värejä. Mutta tämmönen glitter-ihanuus, jonka nimi löytyisi tuolta. Eli CG in the City, eli China Glaze in the City. Ja sitten toinen glitterpommi samasta kokoelmasta, sininen, joka kantaa nimeään Skyscraper. Ja tässä on tosiaan semmoista siniviolettia glitteriä paljon ja hopeeta sitten seassa aika mielettömästi kanssa. Sitten mennään näihin kaveruksiin, jonka takia mä ihan oikeasti tein ton koko tilauksen. Eli Chinan Metallic Crackle lakat tuli myyntiin ja mä vähän aikaa mietin, että pitäisikö mun oikeasti ostaa niitä, koska musta tuntuu, että mä oon jo vähän päässyt tämän mun Crackle. Aloitan alusta. Musta tuntuu, että mä oon jo vähän päässyt tämän Crackle-maniani yli, mutta sit kun mä sain nää käsiini, niin mä en ole melkein mitään viimeiseen 2 viikkoon pitänyt kynsillä paitsi näitä, joten en mä ole päässyt yli, enkä kyllä haluakaan päästä yli, koska nää on aivan upeita. Eli kuparillinen kaveri, tätä mä en ole ehtinyt vielä omille kynsille koittaa, olisi nimeltään, nyt mä aloitan taas tän tarkennan virran, mutta en ehkä aloitan, vaan kerron teille ihan vaan, että tämän nimi on Cracked Medallion. Ja sitten sininen versio, tai tämmönen turkoosi aquavärinen on Oxidized Aqua. Sitten niille kavereiksi kultainen ja tämmönen vanhan roosan värinen. Tää roosa on ehkä mun lemppari näistä kaikista tällä hetkellä. Tän nimi on Hot Metal. Ja sitten kultaisen nimi on tuolta Tarnished Gold. Ja toi kultainen mun mielestä näistä on paljon kivempi kuin se Color Clubin vastaava, koska en osaa puhua enää. Color Club oli tosi jotenkin litkua ja vetistä ja semmoista ohutta ja inhottavaa, mutta toi kultainen mun mielestä paljon kivempi tapaus. Ja sitten vielä täältä 2 alokasta mukaan soppaan. Eli tämmönen laventelimainen lila, eli tuolta Ladist Lilac. Ja sitten se ihan perushopea versio, eli Platinum Pieces. Eli siinä olisi ne 6 siitä kokoelmasta. Ja siinä oli tosiaan, ne oli kaikki nailsupplies.assilta tilattuja. Sitten mä hein vaan tänne kuvaan jo uusia kavereita, jotta toi tarkennus pysyisi edes jotenkin jossain fiksussa kohtaa. Eli toinen paketti tuli eBaystä yhdeltä myyjältä, joka on mun mielestä aivan mahdottoman mielettömän upea ja nopea pakettiensa kanssa. Ja tosiaan pakettiin eksyi 2 näitä Orlin hoitotuotteita. Eli ihan toi aluslakka
vahvistava kynnenkovettaja Tough Cookie ja sitten kynnenpintaa silottava Rich Filleri, joka on mun itse asiassa ensimmäinen Rich Filler-lakkani ikinä. Ja sitten mukaan tuli myös tuo valkoinen Orlin Instant Artist-lakka, koska se mun edellinen alkaa kohti jo vetelemään vähän niinku viimeisiään, niin pakko varautua sitten uudella lakalla. Sitten tilaus tapahtui lähinnä näiden takia, koska mä halusin näitä ihan mielettömän upeita metallisia Color Clubin, tai siis Art Club kuuluu Color Clubille, niin Art Club liner-lakkoja. Ja tämän kultaisen takia mä sen tein, koska mä oon pitkään etsinyt tämmöstä oikeasti ihanaa metallista kultaista lakkaa, joka näkyisi tummankin lakan päällä. Ja kun ihana Papu, jos edes kynsistä suostuu mulle sen swatsaamaan mustan lakan päälle, niin mä rakastuin siihen ja menin suoraan eBayhin ja tein tilauksen heti, että saan sen lakan, koska se näytti just siltä, mitä mä oon oikeasti monta vuotta etsinyt. Ja sen nimi on tosiaan You're Golden. Sitten mä otin hopeen kaverin sille mukaan, joka taisi olla ihan Solid Silver vaan. Joo. Ja sitten tämmösen, mikähän toi sitten on, tommonen roosan kautta lilan värinen samanlainen metallinen kaveri, jonka nimi on Perfectly Pastel. Ja musta se on niin ihana, että nämä Color Clubit on oikeesti niin mielettömän metallisia lakkoja. Kun mä tykkään niistä Orlin versioista, niin kanssa mulla on se kultainen ja hopea, mutta kun niissä on vähän se ongelma, että musta tuntuu, että ne on semmosia vähän, mä en tiedä kuulostaako sitä yhtään loogiselta, jos mä sanon, mutta ne on vähän semmosia samanlaista metallia kuin mitä esimerkiksi lyhtypylväät on. Ja selleen, että se on vähän semmoista käyttömetallia, kulunutta metallia se fiilis, kun sitten taas nämä Color Clubit on semmosia, ja ne tuntuu, että ne on semmoista juoksevaa nestemäistä metallia, mikä musta on hienon näköistä kynsillä. Sitten niiden kolmen lisäksi, mä en tiedä missä järjestyksessä nämä vois näyttää, esimerkiksi vaikka tälleen. Hienosti. Eli 3 muuta Art Clubin lineria, hologrammi glitteri, joka on ihan siis hologram glitter nimellä. Sitten tämmönen satiininen valkoinen lineri, missä on vähän hentoa shimmeria joukossa. Vähän samalla lailla kuin Conadilta on toi valkoinen ja sitten helmiäisvalkoinen leimauslakka. Niin samalla lailla halusin sitten tämmösen helmiäisvalkoisen linerin. Ja sitten tämmönen, tää kuulosti hienolta nimensä perusteella, tän nimi on Teal Twinkle, mutta tää on vähän tylsän värinen ehkä. En tiedä tuleeko oikeasti käytettyä kunnolla, riippuen vähän siitä, että kuinka peittävä tää suostuu olemaan muiden lakkojen päällä. Ja sit vielä, jottei ihan värittömäksi mentäs, niin 2 värillistä lineria. Keltainen, tämmönen kullankeltainen, voi luoja mikä tän nimi on. Rio de Oro. Joo. Tää on niinku keltainen ja tässä on kanssa vähän shimmeria. Musta tuntuu, että toi voisi olla vähän peittävämpi kuin mun normaalit keltaiset Art Club ja muut liner-lakat. Ja sitten sille veli mukaan, jonka nimi on olisikohan tää niinku Asui vai Azul? Mut jotain sinne päin. Tommonen taivaan sininen shimmerinen lakka. Eli siinä olisi ne, no nyt hienossa ehkä kolmion muodossa, jos tää tarkentaisi. Jee. Eli siinä oli ne mun 2 kivaa pakettia maailmalta. Nyt mä onneksi onnistuin tän vähän lyhyemmäksi videoksi muotoilemaan. Mutta tosiaan kauhea aivojen vajaa toiminta taas. Mutta mä menen nyt ehkä muokkaamaan tän tonne koneelle ja kirjoittelen teille ainakin pienen postauksen päivityksen siitä, mitä tänään on tapahtunut, ja nähdään tosiaan toivottavasti mahdollisimman nähdään pian. Kuullaan. Okei. Nyt menee huonosti. Toivotaan, että blogi alkaa päivittyä tasaisesti taas mahdollisimman pian. Se oli ehkä se, mitä mä yritin sanoa. Moikka!